Minkä arvoinen on yksi elämä? Entä yli 100 miljoonan ihmisen elämä? Elämä, jota eletään hunnun takana erässä maailman suljetuimmista maista. Minkä arvoista on näiden ihmisten elämä? Elämä, jota eletään Keski-Aasiassa Abrahamin syntysijoilla. Jos teillä olisi mahdollisuus mennä näiden kaikkien ihmisten olohuoneisiin, menisittekö? Entä jos teitä kutsuttaisiin osallistumaan heidän lastensa ja nuortensa elämään? Minkä arvoinen on yksi elämä? Tervetuloa Sat7 Pars-kanavan maailmaan. Meidän kutsumuksemme on viedä evankeliumi 70 miljoonan Iranissa asuvan elämään ja olohuoneeseen sekä miljoonien afgaanien, tadjikien ja muualla maailmassa asuvien persiankielisten ihmisten elämään. Monet pyytävät meitä opettamaan lapsiaan. Joka päivä persiankieliset nuoret pyytävät meitä keskustelemaan uskosta Herran Jeesukseen. He kuuntelevat pastoreiden ja muiden julistajien kertomaa sanomaa Jeesuksesta Kristuksesta. Kaikki tämä heidän kotiensa suojassa ja turvassa, alueella, jonne evankeliumi ei muuten pääse. Tervetuloa Sat7 Pars-kanavan maailmaan. 7 vuotta sitten ryhmä iranilaisia unelmoi siitä, kuinka television ja satelliittikanavien välityksellä voitaisiin opettaa uskovia ja saavuttaa persiankielisiä. Tänä päivänä tämä unelma jatkuu. Yksi ensimmäisistä iranilaisjohtoisista kristillisistä TV-asemista, Sat7 Pars, tuottaa ja lähettää iranilaisten tekemiä ohjelmia farsiksi, eli persian kielen päämurteella. Valtaosa ohjelmista tulee varsinkielisiltä kristityiltä tuottajilta eri puolilta maailmaa. Lisäksi ohjelmistossa on kansainvälisiä elokuvia, jotka on äänitetty uudestaan farsin kielellä. Muutama vuosi sitten aloitimme myös omien ohjelmien tuottamisen. Olemme tuottaneet satoja lastenohjelmia, nuorten ohjelmia, raamatun lukuohjelmia ja opetusohjelmia. Vuonna 2009 tapahtui jotakin jännittävää. Sat7 Pars perusti uuden studion Lähi-itään yksittäisten ihmisten ja kirkkojen lahjoitusten avulla. Vaikka studio on vasta aloittanut toimintansa, olemme jo ryhtyneet tuottamaan uuden tyyppisiä ohjelmia, kuten nuorten sarjoja. Unelmoimme tekevämme lyhytelokuvia, jotka haastavat Iranissa asuvat persialaiset miettimään maailman kuvaansa. Haaveilemme kouluttavamme yhä suuremman määrän persialaisia kristittyjä kertomaan evankeliumia heidän omalle kansalleen. Haaveilemme kasvattamamme uuden sukupolven Jumalan lapsia, jotka vaikuttavat koko kansakunnan muuttumiseen. Toivomme, että voimme alkaa käydä keskustelua nykyisen nuorison kanssa, joka kyseenalaistaa elämässään kaiken. Minkä arvoinen yksi elämä on? Haluatteko vierailla kanssamme miljoonien persiankielisten kodeissa? Juuri nyt he kutsuvat meitä. Haluatteko miettiä, miten voisitte auttaa Sat7 Pars-kanavaa toteuttamaan nämä unelmat? Kiitämme teitä rukouksistanne ja lahjoituksistanne. Persiankieliset ihmiset kiittävät teitä.